Arvaatko, onko nämä julkikset Team Stubb vai Team Haavisto? Cheek on Haaviston tiimissä. Jaana Pelkonen. Se on kas Haavisto. No entä Kimi Räikkönen? No Stubbin tiimiin. No mites Darude? No Darude on Haaviston jengissä. Auri Kananen. Stubbille menee. Mikael Gabriel tukee Haavistoa. Teemu Selänne. Stubbin leirissä. Iivo Niskanen. No hän menee kans Stubbille. Jorma Uotinen. No hän on Team Haavisto. Samu Haaper. Stubbille menee. No, osasitko laittaa kaikki oikeaan joukkueeseen?